puoli päiviä. Mä olen mahtisikkuvaali ja parkkaan tehty jokin konsulentan taas. Tällä mä johka, että ne tappe kirjaraadsis ja mun aikun vähän järjellä odda tutkan ja ohpuhautta, eli ninka tyyri. Muistan vähän eetsäpirra. No, eetsäpirra. No munen koodigainus pajasjaddan. Mun tappe pajasjaddan padstallu perrosis. Mutta te alle nuoran puolikin olkopäälle ei vaati skoblein. Mä anka jäki hinorron tappe. Kode algen mastergradin parakat. Teli mus nu lihkua mun oikein ruhtaa tämä tappe ohta alla skola projekta jada. Ja tämän reis mun oppeessa ohpas nuot alla skoli. Tällän tali kokte tuo kauhtsidi. Ja mun te kokte tuo kauhtsidi reis kitta kokte tuo kuhtambloggi reiden parkan tutkamin jäsku takar arbevirulas mahtuu fattaikon. Äärenommatsi paatsutualla arbevirulas mahtuu ektui. Just. Man tehallas tälle saami arbevirulas mahtuu ja paatsutuollu ja tunne. Tällä muutni kallada haips kuuttas, kun mun aina tänä tällä taht mahtuu mait munnen mannan oikein ejan vaanimikon ejan folkikon. Mun jahkan tällä maitakkaan mahtuu millä hui kuuttaa, että siis saami servodakki. Tällä min ejamme mahtuu mait len haikki patsel chuaggan. Samalla kego era servodaga tamanu. Tego taatja servodak maille mahtuu chuaggan aikki patsel. Vähän aralaki kuin mi töske. Mutta saami arbevirulas mahtuu takal la aipskuuttas saami servodakki ja saami servodahoutan. Ja tältä on jodihet just tutkan ja vahpu ossodakas saami alla skolassa. Makkar dalle tuo mielessä? No tällä monen tällä maadde vahko pääsen lähtään ottaa. Parkkus tällä hui somas maadde vahko lämmäs. Hui olu mailen ohpa pääsen. Mä itse mä mun toivon, mä hinnopa tiehtänkään munin outella formaajan. Kun on mun lohkin, mutta hänen alla skoulassa lämmä sunni ihan på parkkuikon tutkin. Ja tekotaus toivon mun, että mun toutantan aasausa huippupuudus, mutta mun on ollut oddaa, että enkä johpan täältä manimus vahkut. Just. Täällä mä hui sama lämmäs, kun täällä mistä hui samas huippuudella tiima tutkan johpa halta osaa sillä. Täällä lämmäs hui sama seikon vuodella pohpaas nuva ja outsparkat. Makkar juurtaga tuossa nuko saami alla skoula ossin saami servodakas tähän maittain näin äämialmo maailmissa. Mun mielestä saami alla skoula tällä kall oktodeikan puht tehdä lemmas äämialmo että ohpo mahto institutionikon. Tällä saami alla skoulassa mi chalaen huohpoimalle huodotovan massa saami julkaisetsi. Ja min tutki, mä parkit tutkami, mä se saami volkasetsi ja kähtselön saami servodaga outtidi min tutkami min ahpoikon. Tiendihtele mun mielestä tällä saami alla skola kalla oktekon puhtealle mus institutionikon saamelatjeja. Mutta mä ei oktekon puhtealle mus mahto institutionikon viida alkalma maailmaa. Tällä tiendihtele kun tällä tahti institutiona millä mä alkalma hiedja pääset haamme ja styret. Olu kiihtu kovalde aikki. Hui sama. Ja olu lihku. Kiihtu.